tervetuloa Kielletty päiväkirja podcastin pariin. Ja meillä on tänään siis aiheena, että miksi toisen menestys ja onnistuminen on toiselta ihmisiltä pois. Kyllähän se vituttaa, kun sä hyvinvoit ihmisiä. Niin, että se on jännä. Siis moni kaveri, ei ystävä, vaan kaveri, että ne jotenkin triggeröityy siitä, jos toinen menestyy ja toisella on onnea sen elämässä. Että se jotenkin triggeröi niitä, ja musta tuntuu, että se on siitä, koska heillä ei ole sitä, ja ne katkeroituu siitä, että ne ei saa sitä samaa, mitä toisella on. Ja sähän näet sen elämässä, mikä sulta puuttuu monestikin, ja sitten sä alat kadehtimaan. Kyllä. Että kyllä mä niinku jos miettii, että kyllähän se joskus mua harmitti, kun mä itse aloitin vaikka podaamisen, niin kyllä mua vähän harmitti, kun joku oli paremmassa kunnossa ja isompia lihaksikkaampaa kuin minä. Niin kyllä mua se harmitti. Se on ehkä semmoista niinku kateutta. Ja sitten näkee, että kuinka paljon se niinku voitti kilpailuita ja kaikkea. Niin kyllä se silloin oikeasti vähän harmitti, että miten tuo on päässyt tohon ja miten mä en oo. Mutta tästä on todella kauan aikaa. Mutta oliko se multa pois, niin ei, se laittoi mut itse asiassa vaan tekemään asioita enemmän. Mutta se onnellisuus voi olla tosi niin kuin myrkkyä. Tiedätkö mikä on maailman paras esimerkki? No. Jos sulla on lapsia ja mä vaikka yrittäisin ja mä en saa. Se on tosi paha monelle. Jep, niin on. Ja siis mä ymmärrän sen ihan täysin. Mut mä muistan siis nuorena, joskus teininä, mä olin tosi kateellinen niille tytöille, joilla oli rikkaat vanhemmat, niin kuin oikeesti rikkaat. Niillä oli aina vittu kaikki viimeisen päälle, kaikki kalliit. Niillä oli hienot asunnot. Ne sai niinku kaiken, mitä ne halus. Et mä muistan silloin nuorena, mä olin tosi kateellinen niinku niille. Et niillä oli kaikkea ja mulla ei. Mut jotenkin aikuisella, että mä ehkä silleen nykyään on sellaista niinku terveellistä kateutta. Tai sellaista niinku, että just jos joku on hyvässä kunnossa. Niin. Ja mä kadehdin sen kuntoon, miltä se näyttää, tiedätkö? En mä siitä niinku katkeroidu, mä oon vaan silleen, että vitsi, että ärsyttää. Että on niin hyvässä kunnossa. Mut en mä niinku mitenkään triggeröidy siitä niinku samalla tavalla, mitä joskus teinenä. Mä en osaa olla oikein kateellinen nykyään. Mä ajattelin vaan sille, että vau. Mä ajattelin, että ei ole multa pois, että tuolla on rahaa tai toi menestyy. Että se on pitänyt opetella. Koska mä huomasin joskus kauan aikaa sitten, että se oli mulle tosi kovaa myrkkyä. Just kun jollakin on vaikka rahaa tosi paljon ja itse toiset ajaa vaikka mopoautoilla, itse ajat skootterilla. Se oli tosi paha. Sitten kun ikinä ollut rahaa just ryypätä nuorena ja kaikilla muilla oli, mä varastin sitä. Joo, ja kerroinko mä sulle se kaulahyvy? Mä vaihoin sen mun yläasteella perjantaina, ei ollut rahaa dokaa, niin mä vaihoin mun kaulahuivin puolikkaaseen mansikkakossuun. Joo, mutta se oli kova juttu se silloin. Oli. Saavahan mansikkakossua vielä? Mä haluaisin maistaa. Sitten kun me saadaan nämä projektit eteenpäin, niin sitten lähdetään mansikkakossulle. Joo, todellakin. Milliklubiin. Joo, hyi, mä en ikinä ollut siellä. Käydään vähän baareilla. En ole toisaalta stadin baareissa kyllä ikinä varmaan. En ole ollut, paitsi keikoilla, mutta sitä nyt ei lasketa. Ei. Bilettämässä. Mut takaisin aiheeseen. Joo. Ei. Se toisen onnellisuus oikeesti, se voi olla tosi paha. Kun sä oot vaikka masentunut tai tosi yksinäinen ja toisella on tosi paljon kavereita ja voi hyviä, mediassa vielä näyttää sitä, niin mä oon huomannut, että se on monelle tosi myrkkyä. Ja mähän saan just itekin, jos mä kerron vaikka, no esimerkkinä mä oon nyt kertonut tosi monelle, että mä niin kuin myyn omaisuuden ja haluan pois Suomesta ja mä haluan vapauttaa ja sijoittaa ne rahat ja kaikki tälleen. Niin moni on silleen, haistaa ämmä paskaa, että miten sä tolleen teet, et sä voit tehdä tolleen. Sä viet Suomen verorahaa pois ja... Mitä vittua? Silleen, enköhän mä oon tänne jo veroja ihan hyvin maksanut. Jos mä haluan muuttaa Suomesta pois, niin miten se on sulta pois? Mut kun moni haluais, mut ne ei uskalla. Se on se ongelma. Sitten tullaan vittuilee, aukoo naamaa ja niin kun kirjoittaa tosi rumia asioita. Onko sulle tullut paljon, kun sä matkustat paljon? Onko jengi tullut siitä mitään sulle? Onko? Ja paljon. No yleensä tällä, että pillurahoilla matkustat, että taitaa olla muilla vähän niinku pillupalkalla tuolla, että pillulla niinku saat nää lentoliput ja kaikki. Mä oon finanssialalla kuule ollut
monta vuotta, niin siellä on rahaa ihan hyvin, jos sä osaat finanssialan jutut, vakuutukset ja pankkijutut, niin kyllä ne lentoliput voi itsekin ostaa. Ja se oli paha silloin, kun mä menin tuonne Kreikkaan ja tää koronasekoilu oli just loppunut, niin mä sain niin paljon paskaa, kun moni muu ei uskaltanut lähteä ja mä menin Kreikkaan villalle. Mä oikein kuvasin, että mä oon täällä yksityisvillalla vuorilla. Niin jumalauta sitä paskan määrää. Oikeesti. Mä teen susta ilmoituksen ja sä saastutat kaikki ihmiset ja sä oot tommonen niin kun kuppane ihminen, joka niinku myrkyttää lentokoneet ja kaikki kreikkalaiset ja sä tuhoot meidät. Mä olin vaan silleen, no en nyt todellakaan tuhoa. Siis se oli paha. Mä muistan silloin siis, kun mulla oli oma poni. Ja se alkoi siitä, että mä olin yhdellä seuralla, siis tällaisella seurassa, seurat, vähän kuin jalkapallossa. Niin olin tuolla yhdellä tallilla ja mä kävin siis niillä normitunneilla, niillä tallin omilla poneilla ja näin. Ja mulla oli aina merkattu, sillä merkataan, että kenellä sä ratsastat. Näin. Joo. Mulla oli aina mun tunne sama poni, koska mä kisasin sillä. Joo. Ja muut tytöthän oli siitä näreissä, koska mä sain aina sen ponin, koska mä kisasin sillä. Ei se aina olisi valkku laittaa mulle niinku sen. Joo. Ja se teki näille tytöille tosi kipeätä sitten, kun mulle ostettiin oma poni. Oi. Ja se päivä, kun mä vein sen mun oman ponin sinne samalle tallille, kun siellä oli yksityispuoli ja sitten oli tää harrasto. Joo. Ja muistan, kun ne kaikki tytöt istu siinä ulkona ja mä talutan sen mun ponin, niin nehän vittu rupes kiusaa ihan vitusti. Miten ne kiusas? Ne niinku, silloin oli Irkkalleria ja siellä oli tälle seuralle niinku oma ryhmä. Joo. Ja siellä ne haukku mua ja kaikkea. Mähän aina sijoituin kisoissa, tiiäksä. En mä enää treenannut kuin vaan mun valmentajan kanssa. Mulla oli oma valmentaja silloin. Niin ne haukku mua ja mä oon paska ja vittu. Mulla ei ole taitoja. Ja ihan siis vittu kaikki. Se oli niin raakaa silloin skidinä. Niin oli. Ja sit mä niinku vanhempana tajusin, että ne kiusas sen takia, koska niillä ei ollut mahdollisuutta omaan hevoseen. Kyllä. Ne sit jäi sinne. Kyllä. Ne niinku näin. Niin se oli jotenkin, siis se oli, ne kiusasi mua tosi paljon. Niinku. Ja sittenhän siitä porukasta yksi mimmi, niin mä ystävystyin sen kanssa, niin sehän oli tällä niin 3 kohdalla paha, kun yksi niistä halusikin olla mun frendi. Ja sitä tajusit, että mä oon hyvä tyyppi, etteikö näin. Niin. Niin nehän käs sillekin selän, tiedätkö? Mietin, jos ne olisi ollut sun kavereita, niin sä olisit voinut sanoa, että haluatteko te hoitaa tätä. Ja voitte ratsastaa vaikka for free. Mutta ne kääntyi sua niinku vastaan. Mutta tossa iässä ne tunteet on tosi voimakkaat. Niin mutta sun onnellisuus oli niille liikaa. Niin. Ja kyllä mä niinku huomannut, jos niinku mäkin voin aika hyvin useasti, niin ihmiset, monet tulee mullekin sanomaan, että miten sä voit olla noin onnellinen, että vituttaa katsella tuommoista hymyä ja onnea. Oikeesti? Ja moni on sanonut, että miten sä, ja sitten yksi kysyy multa, miten sä onnistut siinä. Mutta onnellisuus lähtee arjesta ja rutiineista ja siitä, että sä huolehdit itsestä. Ja sä teet asioita, joita sä haluat. Etkä tee asioita, jotka muut vaatii, vaan mitä sä haluut. Sä teet semmoisen ammatin, mihin sä haluut mennä duuniin. Mut kyllä se on niinku, esimerkiksi somessa kun mietitään niinku onnellisuutta, niin siis 99,9% näyttää vaan ne hyvät jutut. Kyllä. Ja tälleen, että mitä mä olin yli vuosi sitten ihan vitun pohjalla. Ja mä läheisiin silloin päivittelin tosi paljon. Ja miksi mä päivittelin läheisiin, koska sinne pystyn kertoa kaikki asiat asioina. Kyllä. Et en mä niinku sitten, että kun kuitenkin siis ne seuraa eniten ne ihmiset, jotka haluaa nähdä susta ihan pienemmänkin sellaisen niinku epäonnistumisen. Kyllä. Ja jotenkin jengi, esimerkiksi minä, niin en mä halua päivittää niitä, koska se syöttää niitä niinku lisää. Kyllä. Et niinku, mä ymmärrän, että miksi jengi haluaa näyttää periaatteessa vaan niitä hyviä hetkiä ja onnistumisia. Kyllä. Koska nehän boostaa vaan niitä heittereitä enemmän, jos sä näytät, että sulla on paskaa, niin nehän voi tulla vaan pushaan sitä niinku lisää. Ja ne tulee. Ne. Heitterit on ne, jotka sua kattookin eniten. Niin. Joko ne on miehet, jotka lähpuut tai sitten ne on heittereitä. Hyvin harva niin kun haluaa muutenkaan, että sä menestyt tai oot onnellinen. Koska kyllähän se vituttaa, kun itse makaat siellä sohvan pohjalla ja et saa mitään aikaiseksi. Ja toinen tekee, mitä sinä haluaisit tehdä. Kuka ei haluaisi olla hyvässä kunnossa, kaunis, varakas. Kaikki haluaa. Mutta se, että niinku ei...
Moni ei vaan valmis tekemään töitä minkään eteen. Odotetaan, että kaikki tulee niin kuin, tiedätkö, istutaan tässä näin. Kyllä. Niin kuin terveisellä Maijan kanssa tässäkin oltu koko päivän menossa. Mitä mä oon lähtenyt aamupuoli 6. Kello on 6. Niin. Että niinku kello ympärillä on tehty duunia tässä näin vieläkin. Niin. Mut jotenkin silleen, että kaikki olettaa, että se menestyminen ja onnellisuus tuodaan vaan sulle tarjottu, että sun ei tarvitse itse tehdä mitään. Että ne kaikki IG-tyypit, joita sä näet, niin ne on oikeasti tehnyt duunia sen eteen. Niin jo. Ne näyttää, vaikka se näyttää IG:ssä jossain TikTokissa tosi helpolta, niin ne on tehnyt vitusti duunia sen eteen, missä ne niinku on. Niin jo. Oikeesti. Niin jo. Onnellisuus on monesti myrkkyä. Mä itse aina yritän silleen tehdä, että jos mä huomaan, että miksi mä seuraan jotakin ja triggeröidyn, niin mä huomaan, että ei jumalauta, tämähän on niin kuin paljon edemmässä vaiheessa elämää kuin minä. Mutta mä alan aina miettiä, miten mä pääsisin tohon kanssa. Mä kysy siltä, miten sä oot tehnyt rahaa, miten sä oot saavuttanut, ota oppia ja mene sitä kohti. Versus, että koko ajan niin kuin mietit, että tuokin tommonen läski tuokin saanut pillurahoilla, mitä mulle sanotaan, pillurahoilla. Pillurahoilla. Aina kunnon pilluraha. Joo. Mut joo, en mä tiedä. Ja siis sanotaan, että suomalaisen kansantauti on, taas lähtee näin. Joo. Suomalainen kansantauti on kateus. Siis niin sitähän se on silleen, että kaikkihan kadehtii sitä, mitä itsellä ei oo. Kyllä. Niinku. Mikä on jotenkin tosi sääli. Silleen, että itsekin silloin nuorempana, niin joo. Kyllä vitutti Helgamas-kootteella ja joku mopoauton viereen. Kyllä se silloin se oli paha. Niin. Lapissa ei kyllä ollut meidän aikana, ei ollut mopoaita. Oli nuo kevareilla kaikki meni. Joo. Oliko silloin joku? Ei mun mielestä ollut mopoautoja. Mun nuoruudessa ne tuli just, ne mopoautot. Parilla oli, ne maksoi ihan vitusti. Siis ne maksaa vieläkin aivan järkyttävän paljon. Joo. Monia noita mönkijöillä oli se oikea sana. Joo. Niillä tuolla mentiin. Tai siellä ei Lapissa ollut, en mä ainakaan muista. Täällä oli siis muutamalla meidän kylällä oli. Joo. Mutta ne oli tosi rikkaasta perheestä, niillä ei ollut mopoa, vaan ne sai suoraan sen mopoauto ja kaikki oli, että pääsit kyytiin. Tiedätkö, että olisihan se ollut siistiä olla sellainen. Jep. Mut mun äiti sanoi sille suoraan, että joo, että ei oo, tiedätkö, ei riitä. Niin. Ja sit mä vetelin tuolla sateiskootteri, kyllä vitutti. Onneksi itse on aina ollut sen verran boss bitch, että sitä moni täyttänyt 18, niin kyllä mä aina pääsin. Joo, mekin oltiin sitten. Joo, no silloin 18-vuotiaana joo. Oli aina se oli muuten paha, koska mä olin aina etupenkillä. Mä olin aina. Mut haettiin ja siinä etupenkillä oli joku, se siirtyi taakse kun mä tulin sinne. Mitä ihmettä? Niin me ei tarvittu mopoautoa, kun mä pääsin sinne aina. Ja se muuten oli myrkkyä. Joo. Ne ihmiset ei varmaan vieläkään musta tykkää. Ne. Kun mä aina pääsin. Pojat aina haki mut ekana ja mä pääsin ihan mihin mä halusin. En kestä. Joo. Mut nykyään siis ei aikuisena ole ehkä niin, no en mä tiedä. Mä en ainakaan tunne sellaista ihmistä, joka olisi silleen myrkyllisesti kateellinen niin oikeesti. Mun entinen kaveri oli. Se kilpaili mua vastaan aina. Oikeesti? Kyllä. No esimerkkinä se aina niinku halusi kaikki nämä mun laukut ja se aina värjeli hiuksia, se halusi samat operaatiot kuin minä, nenäleikkaukset ja aivan kaikki. Oikeesti? Se yritti aina tulla perässä. Joo. Se yritti matkia mua ja nyt kun meillä on missään väleissä sattuneesta syystä, niin mulle sanoi yksi mun miespuolinen kaveri, että huomasiks sä Maija, että tää matkii sua kaikissa mitä sä teet. Joo. Jos sinä hankit reskuekoiran, sillä oli reskuekoira. Oikeesti. Jos sinä värisit hiukset, hän väris. Kun sinä aloit puhumaan, että haluat tehdä tämmöistä, hänkin halus. Joo. Ja nyt kun mä oon halunnut tehdä podcastia, nyt silläkin on podcasti, vaikka mä olen missään väleissä. Se seuraa kaikkia mun askelia. Onko nämä samat aiheet kuin meillä? Ei onneksi. No kohta ne tulee. Kohta nekin tulee. Valmiiksi. Niin kyllä mä huomaan, että se matkii mua. Joo. Että se tekee kaikkensa ollakseen niin kuin minä vieläkin. Ihmettä. Joo. Siis mulla ei ollut aikuisia tuollaista, mutta silloin ala-asteella oli sellainen tyttö meidän luokalla. Ja se oli sellainen, jos mulla oli uudet vaatteet, silloin seuraavan päivän ne samat. Joo. Mä otin napakorun ala-asteella, silloin oli kans. Joo. Mä otin nenäkorun, se otti samalle puolelle ja vittu saman koru. Että se kaikki, mitä mä tein, niin se teki perässä. Ja silloin niinku se niinku ärsytti oikeesti. Joo.
Ja nyt mulla on silleen yksi paska hailee. Mut silloin niinku, se oli niinku, se matki kaiken, mitä mä teen ja miten mä oon. Se on jännä. Niin kateus pitää aina ansaita. Mä ajattelen, nyt kun se matkii mua ja moni matkii, niin. Mä ajattelen, että siistiä, että seuraa johtaja vaan. Mä näytän niitä perässä. Vähän silleen. Kunnon tontut. Joo. Mut Mut onnellisuus on myrkkyä tosi paljon. Ja mä toivoisin, että ihmiset oppis niinku käsittelemään sitä silleen, että jos tuo näyttää hyvältä näin, miten mä voisin päästä tohon tilanteeseen, niin työstää sitä. Mut ihmiset vaan alkaa just siellä anonyyminä vauva.fi vähän kertoo asioita. Ja joo, ei helvetti. Tehkää niin kuin asioita ittenne eteen. Jos sä haluat sen paremman auton, niin mieti mitä sä saat. Mitä duunia sun pitää tehdä, sijoita rahoja, opiskele. Ja sitten se jonain päivänä sä huomaat, että sä ajat sillä Mersulla vaikka. Toisen onnellisuus ei pitäisi olla toiselta pois. Mut se on. Ja siis mä oon oppinut siis tässä vuoden sisällä, itse asiassa sun sanat on aina mun päässä. Joo. Kun mä mietin sitä, että mitään suhdejuttuja, ei mitään tällaista diipimpää onnellisuusasiaa, niin mitään laita someen. Ja mä en ole laittanut. Enkä tuukkaan laittaa. Ei. En niinku siis... Eikä kannata. Ei. Koska siis joku haluaa se tuhoa. Niin kyllä. Sun sanat on aina mun päässä, kun mä mietin, että julkaisisiko sit mä vaan... Ei mitään. Mä oon niinku esimerkkinä, mä oon poistanut sosiaalista mediasta muun muassa läheiset kaverit. Ja mä ajattelen nykyään silleen, että kaikki kivaa, mä haluan jakaa henkilökohtaisesti. Joo, ja mä soitan ja laitan sinne WhatsAppiin. Mulla ei ole mitään läheisiä kaveria eikä mitään. Mä ajattelen muutenkin, että mun onnellisuuden mä voin jakaa semmoisten kanssa, jotka välittää niistä mun onnellisuudesta. Niin kun ne oikeat ihmiset, niin kuin mun ihmiset on siinä. Joo. Mutta sitäkään mä en jaa enää sosiaalisen mediaan, enkä mitään mä en edes kerro ikinä, missä mä tyyliin oon ja kenen kanssa mä hengaan. Sitten moni kertoo silleen, tunneeko sä tän ja ton? Silleen, kyllä, mutta ei mun tarvitse kaikkea jakaa. Mä yritän piettää sen tosi semmosena niin kuin rivan. Mä voin kuolla sinne omia tissejä ja persettä, whatever, mutta päätähti on niin kuin minä. Joo, mä oon kans ton, että mä oon siivonut mun someen tosi paljon siitä, että mä en jaa sinne enää niin paljon, mitä mä en jaa kaiken. Niin nyt mä niinku mietin kahdesti ja sit läheisiin kavereihin, okei sinne mä päivitän jonkin verran. Kyllä. Mut nekin on silleen... harkittuja ihmisiä. Joo. Et siellä on tietyt tyypit ja sekin, että siellä on aika paljon lapsista. Koska mä oon päättänyt, että mä en laita mitään julkisesti. Ehkä joku takaraivokuva joskus. Joku laitoit yli viikosta. Mut silleen, että kaikki lapsijutut, ne on mun läheisissä ja kaikki sellaiset jutut. Ja sit just toi, että me kerrotaan niinku näin ne asiat. Joo, se on paljon parempi. Et se on mieluummin silleen, että mitä vähemmän ulkopuolista tietää, niin sitä paremmin periaatteessa voit itekin. Silloin kukaan ei sun onnea tuhoa. Niin. Mä päätin tämän 10 vuotta sitten, että mä en laita yhden yhtäkään äijän käppynää. En panoja, sääntöjä, onko sinkku naimisista. Mä en laita mitään. Joo. Jos joku mut tuolla näkee kadulla, se voi miettiä, onko toisen mies vai onko se kaveri, niin siinäkö miettii, että, mutta mitä mä en jaa. Koska se onnellisuus, se tullaan sulta tuhoamaan. Niin, Susta kateus. Niin. Joo, onhan moni mennyt lässyttää, kun nähnyt kenen kanssa mä tuolla hengailen, niin moni on ollut, tiedätkö minkälainen Maija oikeesti on. Ja mä oon kuullut sitä, että moni on mennyt oikeesti. Moni on silleen, mitä vittu ei mua kiinnosta. Mut ne tulee sit niinku siellä, missä me ollaan, niin siellä kertoo. Joo. Tai sit someen jotakin laittaa. Mitä helvettiä, mut joo, mä oon oppinut sulta tonne. Joo. On ollut aika hissukseen tässä vuoden. Eikö ole hyvä? Niin mutta onko tullut draamaa tai mitään pahaa Ei oloa? ole mitään tullut. Niin. Siis voin sanoa, että aika silleen lepposasti on nyt tässä mennyt, kun en ole jakanut kaikkea. Eikä kannata. Pitänyt silleen sniikisti, että okei, kyllähän mä tuolla ulkona menen, mutta silleen just se, että tietää. Niin. Ja miten se just nää sananlaskut, se kelle onni kätkekään. Joo, kelle onni on sen kätkekään. Niin. Mitä näin nyt? Niin. Kannattaa olla tosi tarkka. Siksi mä haluan oikeasti olla itekin. Mä haluan olla onnellinen ja herätä hyvällä fiiliksellä tälle. Et en mä halua, että koko ajan joku runkkari siellä mun selän takana niin tuhoaa kaikkea. Joo. Koska niitä on. Siis jotkut ottaa elämän tehtäväksi tuhoa jonkun random ihmisen elämän. Mitä ihmettä? Niin. Niitä on paljon. Sen takia mieluummin näin. Niin. Ja siis parisuhde on sellainen, että mä en tuo enää ikinä mitään mihinkään laittamaan. Ei. Ehkä joku polvenkuva, jos on vähän
viime. Mä en ole laittanut polvea. Et En mitään. Et ole mitään laittanut. En. Mistään. En ole läheisiä, en mihinkään ketään. Niin, mut mä oon silleen... Jumalauta mä alussa saa olla rauhassa, kun moni vieläkin kyselee, niin kuin, että onko tää sun mies, onko sä sinkku, onko sä naimisissa, niin mä monesti sanon, että kysele jotain multa, katsotaan mitä sä oot selvää. En mä sano. Niin. Mutta toi on oikeesti hyvä, koska niinku, mä oon huomannut, että paljon silleen rauhallisempi elämä. Eikö ole paljon kivempi? Et toisaalta tässä tuli kun kääntöpuoli on, että silloin kun mä jaoin kaiken, niin mä sain tietää myös, kun silloisesta puolisosta paljon asioita. Kyllä. Että se oli siis hyvä sinänsä. Niin mutta niinku... Mut kolikolla aina sitten ollaan jodelissa ja ylilaudalla. Niin, me ollaan varmaan nyttenkin siellä. En mäkään. Siis en mä käymissäkään. Enkä tuu käymäänkään. Ennen mä kävin jodelissa tuolla kerran vuodessa, nyt mä en käy sitäkään. No, mä en oo käynyt siis. Ihan vitu samaa mitä puhuu. Mä kävin siis viimeksi yli vuosi sitten reilusti, kun mun kaveri sanoi, että musta ja mun eksästä on lanka, että me ollaan palattu yhteen, että me ei ole nähty jossain. Sitten mä oon silleen, että nyt vittu, nyt joku jauhaa paskaa, että ei niitä pidä paikkaansa. Niin mä kävin kattoo sen ketjun, niin joku siellä selitti, että joo, nähty siellä ja siellä. Sitten mä olin, että vittu, ollaan ensinnäkin töissä. Silleen, että mä en oo sen ihmisen kanssa missään tekemisissä tuu ikinä koskaan olemaan. Mä oon miettinyt, että mitä väliä mitä muut puhuu ja vaikka tommoista kirjoittaa, niin vittu who fucking cares? Oikeesti. Joo, ja siellä oli ihan siis tehty lanka, että minut on nähty hänen kanssaan. Musta on tehty siis ihan kokonainen lanka, että kuka on nussinut Ruohosen Maijaa. Ai niin! Mut mä kävin lukee ne, niin moni on sanonut, että yksi oli jotain kirjoittaa, että olisi ihana saada testoörinää ja jotakin tommoista. Mitä? Jotain ihan tommosia. Mut kukaan ei tiennyt ketä mä oon pannut. Mieti. Oikeesti? Ei kukaan. Ja se lanka oli pitkä. On siellä varmaan uusiakin lankoja. Ei ole varmaan, mut Hiiman miehestä kaikki tietää. Hiimanista tietää nytten kaikki ja nännin nypykkä ja tunnokkamiehestä. Hitto. Joo. Mut joo, siis mun neuvo on kaiken, älkää jakako. Onnellisuus tulee ja pidä sitä sille, että jos olet onnellinen, niin sitä saa näyttää, mutta sitten jos sitä paskaa tulee, niin vähemmän näytä sitä vaikka mediassa. Ja jakaa sen läheisille kavereille. Mutta se, että jos olet katkera jostakin, niin kannattaa miettiä, että kaipaatko sä sitä? Niin. Mitä sulta puuttuu? Niin, jos vai onko se vaan, koska sillä toisella on? Niin. Mä muistan silloin, kun mä olin todella yksinäinen, niin mä näin vaan rakastavia pariskuntia. Joo. Mä en nähnyt mitään muuta kuin kädestä pitäviä pariskuntia pussailla, koska mä kaipasin sitä. Mä en nähnyt mitään muuta. Mut senhän sä näet, mitä sä oikeesti kaipaat. Kyllä, ja tarvit. Jep, mä näen vaan niinku aurinkorannikon. Mä oon nähnyt sen monta viikkoa jo. Mä en näe tällä hetkellä vittu mitään. Mutta kohta Maijan kanssa ollaan. Ding, ding, ding. Vittu me niin mennään. Sekin mä haluaisin tässä nyt kertoa. Ei mitään. Mutta kun mä en kerro. Ei mitään. Ei voi kertoa mitään. Tääkin on sellainen, että mut täällä teeksä. Me voidaan siellä sit pitää podcast-jakso rannalla. Niin, mutta siinä on vaan sitten me. Kyllä. Joo. Tämmönen jaappaaminen. Tämmöstä tänään. Mutta näemme ensi jaksossa ja kiitos taas kun kuuntelitte. Ja hei, me ollaan suunniteltu meidän vieraat. Ja niitä alkaa sitten, kuulkaas. Voi olla, että jopa tämän jakson jälkeen. Heti kun mä saan mun mikit, mitkä ei toimi ikinä kuntoon, niin sitten otetaan tänne vielä. Meillä on jo 2 tulossa ja sitten me yritetään saada pari julkista. Niin... Joo, meillä on sellainen erikoismies tulossa. Eka vierailu. Hän on hyvin erikoismies, mutta koko Suomi tuntee hänet. Voin sanoa, että hänellä on timanttinen hymy. Mut joo, hei, ensi jaksoon. Kiitos. Hei. Moi.